Hei, olen Heidi Rantanen. Lahdesta lähtöisin ja Rovaniemellä olen asunut viimeiset 8 vuotta. Ranskan kielen opintoni aloitin 3. luokalla pitkänä kielenä ja jatkoin niitä aina yliopistoon saakka. Yliopistossa kävin ranskan kertauskurssien lisäksi bisnesosaamista, ranskan luetun ymmärtämistä sekä puhekurssia. Valitsin ranskan kielen, koska se vaikutti muita kieliä mielenkiintoisemmalta ja hyödyllisemmältä. Ja ranskan kielen opiskelussa on tietenkin ollut omat haasteensa. Esimerkiksi ääntämisen opiskelu oli ajoittain vaikeaa, mutta sitten ranskan kielen osaamisesta on ollut paljon hyötyä myös muiden kielien oppimisessa. Esimerkiksi espanjan kielen opettelu oli paljon helpompaa, kun oli hyvä ranskan kielen taito pohjana. Ranskan kielen osaamisesta on ollut minulle paljon hyötyä. Olen saanut monta työpaikkaa helpommin sen vuoksi, että olen puhunut muutakin vierasta kieltä kuin englantia. Yhteen työpaikkaan esimerkiksi pääsin ilman haastattelua suoraan muiden hakijoiden ohi, koska osasin puhua sujuvaa ranskan kieltä. Ja tietenkin hyvästä kielitaidosta on hyötyä myös matkustellessa. Hyvästä kielitaidosta on ollut erittäin paljon hyötyä jokaisessa työpaikassa, jossa olen työskennellyt. Ja nykyisessä työssäni matkailuneuvonnassa esimerkiksi pääsen käyttämään ranskaa lähestulkoon päivittäin. Meillä tulee sähköpostitiedusteluita, puhelintiedusteluita ranskaksi ja lisäksi paikan päälle tulee ihmisiä, jotka eivät osaa puhua muuta kieltä. Ja tällä hetkellä, kun olen ainoa, joka kieltä osaa työpaikallamme, niin siitä on kyllä paljon hyötyä. Ennen työtä matkailuneuvonnassa olen päässyt hyödyntämään kielitaitoa oppaan hommissa sekä erilaisissa edustustehtävissä ja vastaanottovirkailijana. Suomessa englannin kielen taso on erittäin hyvä, mutta kun matkustaa muualle Eurooppaan esimerkiksi, niin huomaa, että siellä on paljon ihmisiä, jopa palveluammateissa, jotka eivät puhu edes auttavaa englantia. Ja silloin huomaa monesti, että jopa puhumalla edes vähän paikallista kieltä pärjää paljon paremmin kuin pelkällä englannilla. Ranskassa lentokentällä kysyin eräästä ravintolasta vapaata pöytää englanniksi. Ja sellaista ei tuntunut mistään löytyvän. Sitten keräsin rohkeuteni ja kysyin vielä silloin auttavalla ranskan kielellä samaa asiaa uudestaan. Ja sieltä löytyi kun löytyikin sitten pöytä. Hei, olen Roosa Rosenlund ja alun perin kotoisin Lahdesta. Tällä hetkellä opiskelen 3. vuotta kansainvälistä markkinointia ja Venäjän kauppaa Lappeenrannan teknillisessä yliopistossa. Aloitin venäjän kielen opintoni 3. luokalla. Suurimpana syynä kielivalintaan oli vanhempien kannustus opiskella jotain harvinaisempaa kieltä. Innostuin venäjän kielestä, koska isäni teki silloin paljon työmatkoja Venäjälle ja toiminoi venäjänkielisiä lehtiä ja nuotteja, joita halusin oppia ymmärtämään. Nyttemmin olen jatkanut venäjän kielen opintoja yliopistolla lukeen kaupallista Venäjää ja Venäjän viestintää. Keväällä olen lähdössä vaihto-oppilaaksi Moskovaan lukemaan kauppatieteitä puoleksi vuodeksi. Venäjän kieltä pidetään usein haastavana jo erilaisten kirjaintien takia, mutta ne kuitenkin oppii ihan helposti. Opiskeluryhmät ovat usein pienempiä kuin muissa kielissä. Yläasteella ja lukiossa meitä oli usein 6-8 oppilasta, joten opettajalta sai paljon enemmän yksilöllistä opetusta. Ala-asteelta lähtien teimme vuosittain leirikoulumatkoja Venäjälle, Viipuriin ja Pietariin, joissa meillä oli ystävyysluokat. Asuessa venäläisessä perheessä kulttuuri oppi aivan eri lailla ja ymmärsi, miten paljon kielitaito avaa maasta uusia piirteitä. Kuten muissakin kielissä, Venäjässä on myös omat haasteensa. Suurimpana haasteena on usein se, ettei venäjän kieltä kuule aivan kuten englantia, ja uuden sanaston oppimiseen joutuu käyttämään enemmän aikaa. Sanastojen oppiminen kumminkin on tuottoisaa ja palkitsee oppijansa. Työelämässä ja varsinkin yliopistossa olen huomannut, ettei englannin kieli ole enää erityinen kielitaito, vaan perusolettamus. Jos haluaa erottua kielitaidollaan, on silloin syytä osata jotain harvinaisempaa kieltä.
Kuten uutisista olemme saaneet jatkuvasti lukea, Venäjästä on tullut yhä tärkeämpi kauppakumppani Suomelle, ja venäläisturistien määrä Suomessa on kasvanut vuosi vuodelta. Kaupan ala tarvitseekin jatkuvasti venäjän kielen taitoisia ihmisiä töihin palvelemaan venäläisiä turisteja sekä tekemään kauppaa venäläisten yritysten kanssa. Venäläiset arvostavat jo pientäkin kielitaitoa ja se katsotaan yleensä eduksi työtä haettaessa. Venäjän kielen osaaminen on avannut minulle monia ovia niin vapaa-ajalla kuin työelämässäkin. 2 kesänä olen saanut oman alan töitä, koska venäjän kielen osaaminen on erottanut minut muista hakijoista. Suomessa on suhteellisen vähän venäjän kielen opiskelijoita ja tunnemme hyvin toisemme ja teemme laajaa yhteistyötä. Ystävyyssuhteet ovat säilyneet, vaikka osa ystävistä onkin muuttanut Venäjälle töihin tai opiskelemaan. Uskon, että venäjän kielen ja kulttuurin tuntemus tulee olemaan minulle suureksi eduksi tulevaisuuden työmarkkinoilla. Mä oon Noora Surnekki, kotoisin Iitistä ja asun tällä hetkellä Sveitsissä, Zürichissä. Mä oon koulutukseltani medianomi ja työskentelen täällä webdesignerina. Perus englannin ja ruotsin lisäksi mä oon lukenut saksaa 5. luokalta aina lukioon asti ja kirjoitin sen myös. Ja ranskan valitsin sitten 8. luokalla ja jatkoin sitä myös ihan kirjoituksiin asti. No, saksa ei ollut mulle koskaan kovin helppoa. Että mä en ehkä ihan koskaan oikein jaksanut kielioppia pääntätä niin hyvin kuin olisi pitänyt ja se oli aina vähän sellaista hampaiden kiristelyä. Mutta etenkin lukiosta mulla on tosi mukavia muistoja Saksan tunneilta. Et meillä oli tosi mukava Saksan ryhmä, sellainen pieni ja tiivis ja tehtiin tosi paljon niin mukavia projekteja ja erilaisia tehtäviä. Ja jotenkin oli tosi kannustava ilmapiiri, että vaikka mäkin suoraan sanottuna olin aika huono siinä kielessä, mutta yhtä lailla me silti kaikki siellä opiskeltiin ja pidettiin hauskaa ja kannustettiin toisiamme. No, ranska mulla taisi jäädä aina vähän muiden kielten jalkoihin, että se oli kuitenkin se 4. kieli. Mutta mä oon kuitenkin iloinen, että sitä tulee aikana opiskeltua, koska nykyään niin auttaa tosi paljon, että tietää ne perusteet, ymmärtää jotain, pystyy ehkä sanomaan jotain itsekin ja etenkin se, että ymmärtää, miten ranskaa lausutaan. Se auttaa kyllä tosi paljon täälläkin jokapäiväisessä elämässä, koska ranskaa kuitenkin tulee aina vastaan. Ja etenkin myös se, että ranskan pohjalta on sitten tietysti helppo lähteä lukemaan muita kieliä, jos vaikka espanja ja italia kiinnostaisi. Lukion jälkeen mua vähän harmitti se, että ammattikorkeakoulussa ei ollut niin hyviä mahdollisuuksia jatkaa ranskaa ja saksaa. Et mulla jäi käytännössä sitten kokonaan siinä lukion jälkeen. Kyllä se sitten tietysti pääsi unohtumaan tosi tehokkaasti siinä niiden vuosien aikana, mutta sitten täällä kun on taas elänyt saksankielisessä ympäristössä, niin kyllä se tosi äkkiä palaa mieliin. Toki mä kannustan, niin jos on vaan mahdollisuuksia pitää sitä kielitaitoa yllä, niin aina parempi, mutta ei sekään ole niin hukkaan heitettyä aikaa se, että jos sä oot peruskoulussa tai lukiossa opiskellut kieliä, että kyllä ne aina pysyy siellä pohjalla. No joo, oikeastaan täällä vasta työelämässä olen niin kokenut, että on ollut hyötyä Saksasta ja myös Ranskasta jonkun verran. Että meillä on kyllä pääkieli on englanti toimistolla, koska meillä on myös toimistoja ranskankielisellä alueella ja sitten heidän kanssa yhdessä puhutaan sitten englantia pääosin, koska täälläkin ihmiset ei aina osaa näitä kieliä ristiin rastiin. Kyllä mä oon huomannut, että Saksasta on tosi paljon hyötyä silti, vaikka työskentelenkin englanniksi, mutta se, että kuitenkin kollegat käyttää saksaa siinä sitten keskenänsä, niin se, että mulle ei tarvitse ihan kaikkea kääntää ja että mä ymmärrän esimerkiksi maileja lukea ja voin olla kokouksissa, vaikka ne käydään saksaksi ja tällaista. Että kyllä se olisi ihan erilaista, jos ei ollenkaan osaisi. No joo, varmasti tulee englannillakin toimeen, mutta se on, ainakin mä oon kokenut täällä, että jos ei olisi ollenkaan osannut saksaa, niin esim. Kotiutuminen ei olisi ehkä ollut ollenkaan niin helppoa tänne. Että on se kuitenkin ihan kiva ymmärtää, että mitä tuolla kaupungilla ja ratikoissa puhutaan ja kyllä se auttaa siihen, että pääsee vähän sisälle siihen kulttuuriin. Ja sitten tietysti jotenkin musta tuntuu, että ei muakaan ehkä olisi niin mieluusti palkattu, jos mä en olisi yhtään osannut saksaa.
Että se tuntuu tällä hetkellä, että olisi se kyllä tosi hankalaa, jos niinku olisi ihan ummikkona ja kaikki pitäisi sulle kääntää tosiaan erikseen. Ja et kyllä se auttaa paljon, kun edes niinku voi sanoa, että edes ymmärtää. No mä vaan sanoisin, että kielten opiskelu kannattaa aina. Sitä ei voi ikinä tietää, mistä maailmankolkasta sitä itseensä löytää. Et mä oon monesti nauranut tätä munkin tilannetta, että tällainen suhde saksan kieleen ja sitten mä kappas vaan niin asun täällä ja aloitin täällä työ ja luen mun työsopimusta saksaksi. Siinä vaiheessa niin ihan kävin naurattamaan ja teki mieli lähettää vanhoille opettajille terveisiä, että kuka olisi niin uskonut. Ja siis niin, never say never. Ei voi koskaan tietää. Tässä lopussa näette vähän maisemaa Zürichistä ja terveisiä mun täkäläisiltä työkavereilta. Grüezi aus der Schweiz. Hier in Zürich reden wir Schweizerdeutsch. En Suisse, nous parlons aussi le français. Apprenez une de nos langues pour nous rendre visite. Hallo, mein Name ist Bastian. Ich bin aus Deutschland und vor 2 Jahren in die Schweiz eingewandert. Ich bin Softwareentwickler für die Firma Lieb